Moi! Kappas, begonia. On hyvä, on, joo. Homma on siis sillä, että mulla ei vieläkään ole pöytäkonetta. Ja mä toivon, että tää läppäri kestää tämän kuvaamisen. Tää on todella huono. Ja nyt kun mä en pysty pelivideoita tekemään, niin mä ajattelin väsätä tämmösen video, missä mä kerron jälleen 15 asiaa, mitä te ette tiedä vieläkään minusta. Okei, ehkä jotkut tietää, mutta kuitenkin te olette tykännyt siitä ensimmäisestä videosta, joka löytyy muuten tästä. Boom. Käykää sitä tsekkaa, jos haluatte. Tää on siis jatkoa sille videolle. Semmosia asioita, mitä te ette tiedä, tai tiedätte, tai luulette tietävänne, tai kehtaatte myöntää tietävänne. Eikä lähdetä listalle näitä asioita sitten, joo. Mä oon oikeastaan alusta lähtien ollut konsolipelaaja. Ensimmäinen konsoli, minkä mä sain, oli PS2. Ja ensimmäinen peli sille konsolille saattoi olla Burnout Revenge. Burnoutin revenge. Mä tosiaan siitä lähtien tykästynyt konsoleihin. Ja nytkin mä pelaan oikeastaan pelkästään konsoleilla. Mä tykkään todella paljon leffoista. Mä katon paljon leffoja. En niinkään sarjoja ehkä, mutta leffoja tulee katsottua paljon. Mä olen kihloissa. Mä oon helvetin huono tverkkaamaan. Wobble, baby, wobble, baby, wobble. Mut nyt! Mä saan tverkata. Viies asia. Mulla on ollut hammasraudat 6 vuotta. Mä en muista kuinka nuorena mä saan, mutta mulla oli monta erilaista hammasrautasysteemiä. Ekana mulla oli semmonen rautainen kehikko oikeastaan. Mulla oli kitalaisraudat, jotka kiinnitettiin kumilenksuilla. Semmoiseen niinku maskiin periaatteessa. Sitten mulla oli muutama vuoden semmoiset normaalit hammasraudat, pelkästään ylähampaissa. Sitten mulla oli sen jälkeen vielä semmonen palikka, mikä piti laittaa kitalokäynä yöajaksi. En mä tiedä noista, en mä tiedä. Jotain kuitenkin, semmosia rautoja on ollut monta vuotta suussa, että nyt hymy herkässä kato. Ilman raatoja. Ei muuta yhtään raatoa suussa. Sitten mulla on ollut myös silmälasit 5 vuotta. Olisiko mä joskus 5 tai 6 vanhana saanut silmälasit? Sitten mä jätin ne pois, kun mä olin 11. Mä vaan jätin ne kylmän viileästi pois. Mä en tykännyt silmälaseista. Mulla oli nuorempana myös semmonen silmälappu periaatteessa, että peitetty toinen linssi. Oli semmonen jarrr, merirasva. Tän ja moni varmaan tietääkin, että mulla on autona Bemari. 90-luvun vitossarjan Bemari. 535i, E34 korimalleja. Semmonen rotisko. Mutta se ei ollut kuitenkaan mun eka auto. Vaan mun eka auto oli Ford Escortti 88 vuosmallia. Semmonen sininen, vähän ehkä auringossa haalistunut semmonen sininen, se oli oikeastaan melkein jo vaalean sininen. Ruosteinen pohja ja kaikki. No mut se leipo kiinni ja mä jäin siellä tien poskeen. Mä oon asunut maalla melkein koko ikäni. Viime vuonna muutin pois sieltä. Mä rakastan pekonia. Se on semmonen liha, mitä pitää olla aina jääkaapissa. Mä syön pekonia missä tahansa. Mä oon ollut nuorena todella ujo ihminen, varsinkin ala-asteella. Mutta tästä ujoudestakin mä oon oikeastaan päässyt tän tubettamisen avulla eroon. Tää on auttanut mä todella paljon siinä. Jopa ensimmäisestä videoista se mun ujouden näkee, ja kuulee, ja aistii, ja tuntee. Mut nyt kai mä oon siitä kasvanut jo yli. Kyllä ainakin luulis, kun reilu 100 000 silmäparia katsoo, kun mä tverkkaan, niin en mä luule, että se ujous siihen hirveesti merkkaa varmaan. Mä oon tosi semmonen järjestelmällinen ihminen, niinku siisteyden kannalta. Vaikka mun vaatekaappi. Siellä on kaikki viikattu, kaikki vaatteet, jokaiselle on oma lokero, paidoille. Sitten on myös huppareille, housut on eri lokerossa, sukat kaikki järjestelty. Tai vessassa siellä lampun päällä, siellä on kato ilmanraikastimet, sitten on deodorantit, sitten on hajusteet ja sitten on jotain muuta. Sanotaan, että mä oon semmonen perussiisti ihminen. En mä nyt semmonen pikkutarkka, että kaikki pitää olla millille omilla paikoillaan. Mä en oo ikinä lukenut mitään kirjaa loppuun. Mä en vaan pysty lukee. Oon mä kerran lukenut aika pitkälti yhtä kirjaa, ja se oli Iron Maiden -bändistä tehty kirja. Oiskaan siinä ollut joku 600 sivua. Niin mä sain luettu ehkä 400. Sitten mä mietin, että kyllä sit verkkauksen harjoittelu vie voiton näistä kirjojen lukemisesta. Mä oon soittanut myös 2 vuotta kitaraa. Mut siitä ei ollut mitään hyötyä. Ja viimeisenä tietona teille, että mä olen todella huono kasvien hoitaja. Mä en muista kastella niitä. En sitten yhtään. Siis toi kasvi. Toi, minkä te näette tuolla. Tää kasvi. Siis tää on tämmönen puu, palmu, pensas, kaktus, pensa kasvi. Joo. Mun mutsi ostetaan tänne. Tää kesti noin viikon, niin tästä yksi puu on kuollut. Näitä oli siis 3. Joten älkää palkatko mua kasvien hoitajaksi. Mä hoidan vaan pensaa ja pensaita.
Tää video alkaa olla kyllä tässä. Elikkä toivottavasti saitte taas tietoa minusta vähän enemmän. Jotain tarpeellisia tietoja tai turhia tietoja. Aivan sama. Saitte tietää nyt minusta taas jotain enemmän. Jos piditte tästä videosta, niin jättäkää tykkäys. Se oli Lakko täällä. Toivottavasti nähdään pian videoiden parissa. Moi!